tässä on nyt sitten internaatin kuvia täällä. Joo. Ja vaikka nyt sitten tämä meidän kurssitoverimme muisteli, että me olimme niin kiirettä pitäneet varataksemme huoneen sieltä internaatista, niin kyllä kai ne oli ne edellisen kurssin tytöt, jotka olivat jo vuoden siellä asuneet ja nyt toiskurssilaisia. Kyllä ne olivat varmaan varanneet jo edellisenä vuotena sitten ne paremmat huoneet. Ja me saimme kyllä me 3 aika kehnon huoneen. Se oli semmoisessa pimeässä loukussa, että sinne ei kyllä koskaan aurinko paistanut semmoisen tiilimuurin vastapäätä näin sellaisessa mutkassa. Ja siinä oli tuuletusparvekekin ikkunan vieressä niin, että siinä sai hyvin tarkkaan katsoa, koska ikkunansa sitten avasi. Ja Eila muisteli vielä, ja kyllä minäkin sen muistan, että kaikkein ikävintä oli se, että siellä oli lutikko. Joo. Ja me ostimme DDT:tä, tätä karmeata myrkkyä. Ja Eila juuri sanoi, että kuinkahan mekin ollaan itsemme sillä DDT:llä myrkytetty, kun me sitä sinne vaan tupsuteltiin. No sehän on karmeata myrkkyä, ei mitään suojaimia eikä mitään. Ja että se olisi vähän hauskemman näköinen ollut se huone, niin mehän ostimme tytöt ison rullan aaltopahvia. Tuossa näkyy tuollainen raja. Ja me vedimme sitten aaltopahvilla kaikki nämä seinän alaosat. Tuossakin näkyy noin. Että siellä oli vähän rattosampia, mitä sinne nyt on sitten valokuvia ja tauluja ja Eilan piirustuksia varmaan. Hän oli hyvä piirtäjä, tämä Eila teki silloin sorkia. Ja hän oli taitava piirtäjä, niin kai hän sitten jotakin sinne piirtelikin meidän seinille. Ja siellä oli nämä ihanat rautaset. Niin, just meillä tuossa yksi esilläkin. Ihan seminaariaikaisia. Joo, varmaan. Niin, joo. Ja jostakin me sitten löydettiin ja raahattiin tämmöinen vanha kirjahylly. Se ei kuulunut sen huoneen sisustukseen. Mä en jaksa muistaa mistä. Se oli hirveän tärkeä, niin kun näkyy kamaa. Hyvin käytössä. Joo, ja sitten meillä oli levy, sitäkään mä en muista. Se ei varmaan ollut talo, mutta olisiko se ollut jonkun sitten meistä siitä. Sähkölevy. Joo, sähkölevy. Paula oli siitä kokkaamisesta erityisen kiinnostunut. Paula Nakala, hän keittelee siellä. Ja minä olin innokas voimistelijana, siinä harjoittelin jotain voimisteluohjelmaa. Jokainen on lempiharrastuksensa parissa, kiintelee siellä. Ja tietysti tässä sitten keiteltiin niitä aamuteiltä ja iltateiltä ja siinä oli meidän opiskelu- ja ruokapöytä keskellä. Ja nämä vuoteet oli täällä vierustoilla. Mutta aika vähän siihen jäi sitä tyhjää tilaa, niin sittenpä me sen keksimme, että Kalevilanta teki tällaiset narutikkaat ja minä olin kaikista ketterin, niin minä sitten sinne vaatekaapin päälle majoittauduin. Hän teki tähän tämmöisen pienen kaiteen näin ja sitten se patja nostettiin sinne ja minä aamuilla sitten kiipesin tänne näin. Sitten pyykittiin kuivuu kotoisasti. Ja en mä sieltä pudonnut, kun siinä oli turvallisesti kaite. No näin saatiin sitten vähän lattialle lisää tilaa, kun yksi sänky No, se on todella kodikkaan näköinen, kyllä. Siinä 2–3 ilmeisesti oli näitä. No 2–3. Joo, sitten seuraavana vuonna minä en enää asunut internaatissa, mutta Paula ja Eila jatkoivat. Ja he saivat tietysti sitten, kun olivat toiskurssilaisia, valita vähän paremman huoneen sieltä seuraavasta kerroksesta ja vähän valoisamman ja aurinkoisemman. Mikä siinä oli kurjinta oli se, että siinä oli vain yksi vessa. Ja niitä huoneitahan oli aika monta siinä käytävän kummallakin puolella. Se oli kauhea jono, seistiin jalat ristissä ja aamupesu piti suorittaa. Se oli semmoinen tämmöinen emaalilavuori siinä, jossa jokainen sen kylmällä vedellä sen naamansa sitten tuhersi. Ja et se oli aika alkeellista tämä hygieniahomma siellä. Mutta sitten meillä oli siinä lotsin vieressä oli sauna ja siellä me käytiin sitten kerran viikossa kolikkakaarti kylpevässä. Valtava suuri vanha ränsistynyt sauna. Semmoiset kolisevat tai mitkä sinkkisangot oli sitten pesusankoina. Ja siellä pestiin kyllä sitten vähän muutakin kuin tukkaa ja nahkaa. Kyllä siellä vähän kerrostajakin huljautettiin. Missäpäs niitä olisi? No eihän se oikein tietysti hygienistä ollut, että se oli samalla pesutupa kuin saunakin, mutta ne oli niin puutteelliset. Pakko. Joo.